Moikka taas! Me ollaan täällä mun lempipaikassa eli urheilupuiston Ippen pajassa. Ja tänään olisi tarkoitus tehdä scrunchi eli hiuseli tukka donitsi. Ja tää on tosi kiva homma senkin takia, että idea tähän tuli ippeläiseltä itseltään. Eli kiitti vaan sinne hyvästä vinkistä. Ja sitten aloitetaan. Mitä tarvitaan tässä scrunchin tekemisessä on ompelukone ja mikä vielä tärkeämpää, jos olet tommonen Ippe-ikäinen, niin henkilö, joka osaa sitä käyttää, jolla on riittävästi kokemusta tai kenties vaikka ihan ompelukoneajokortti. Ompelukoneella ompeleminen on kyllä siinä mielessä kivaa, että kun sä opit yhtä konetta käyttämään, se on vähän niin kuin pyörällä ajo, sen jälkeen sä saat käyttää melkeinpä kaikkia tavallisia kotikoneita nyt ainakin. Ompelukoneen käyttäjällä on myös tässä toinen rooli, ja se on silitysraudan käyttö. Me pikkasen silitetään tossa. Ei ole välttämätöntä, jos ei löydy silitysrautaa tai käyttäjää, mutta se aika kivasti nopeuttaa tätä hommaa, etenkin kun kankaana, niin kuin mulla, on tämmöinen oikein liukas, kiiltävä, hyvin laskeutuva kangas. Mä itse tykkään sinisestä, niin valitsin tähän nyt sinistä senkin takia. Kankaana voi käyttää oikeastaan ihan mitä tahansa, vuori, pellava. No, mitä kangasta nyt sattuu kotoa löytymään, oikein kokoinen pala. Eli tää on nyt 55 senttiä pitkä ja noin 10 senttimetriä korkea. Sitten me tietysti tarvitaan myös kuminauhaa. Mä oon tähän laittanut mittanauhan pöydän reunaan. Eli kuminauhan pätkän tulisi olla semmonen 23 senttiä pitkä. Ja kun mittaat, niin on tarkkana, että se on tälleen löysänä, et mittaa sitä mitenkään kireellä, koska silloinhan se lyhenee ja silloin se mitta ei ole ihan oikea. Ennen kuin lähdetään ompelemaan, niin mä oon kääntänyt täältä tämän kankaan toisesta reunasta noin sentin verran nurjalle. Ja niin kuin kaikki ompelijat tiedämme, niin ompeluhommat tehdään aina niin, että ommellaan oikeat puolet vastakkain. Mä taitan tämän kahtia ja lähden ompelemaan. Näin laitetaan kangas painijalan alle. Neula kannattaa tässä kohtaa laskea alas ja sitten ei muuta kuin kaasua. Nyt ehkä huomasit, että mä tähän alkuun ompelin edestakaisin tikkauksen eli eteen, sitten mä peruutin ja lähdin taas eteen. Se ihan sen takia, että se tikki ei pääse purkautumaan. Näppärä, helppo kikka ja mä aion tehdä sen myös tonne 55 sentin päähän, kun mä pääsen tämän scrunchikankaan loppuun. Ja ompelu on todellakin tosi kivaa hommaa. Siinä vaiheessa, kun sitä opetellaan, niin sitä kannattaa aina pikkuhiljaa välillä tehdä, ettei se taito unohtuisi. Ja kannattaa myös olla aika armelias, ettei ole niin tarkka, jos saumat nyt ei mene ihan millilleen suoraan. Senpä takia tämä scrunchikin on aika kiva homma, koska tämä ei ole niin millin päälle tehty. No niin, nyt on scrunchin kangas ommeltu, eli taitettu kahtia ommeltu. Ja seuraavaksi me käännetään tämä oikein päin. Ja tässä on todella hyvänä apuna ihan tavallinen hakaneula. Mä laitan sen hakaneulan täältä kankaan reunasta, toisesta reunasta, ja sitten mä kiepsautan hakaneulan pään tänne soiron sisään, ja nyt mä koko ajan tunnen sormissani, että se hakaneula kulkee täällä kujassa eteenpäin, ja koska tää kangas on tällainen kiiltävä laskeutuva, niin tää on aika helppo kääntää. Ja näin, sieltä se tulee, se hakaneula, ja näin helposti me saadaan käännettyä tämä soiro oikeinpäin. Otetaan hakaneula pois ja tässä kohtaa nyt tarvittaisiin sitä silitysrautaa. Niin kuin näette, niin tämä on aikamoinen putki ja me halutaan tämä vähän litteämmäksi. No, mä tein sen silityksen tuossa jo vähän aikaisemmin, eli siitä tulee suunnilleen tämän näköinen. Ja etenkin, jos käyttää tämmöisiä polyesterpohjaisia kankaita, niin kannattaa olla tarkkana siinä silitysraudan lämpötilassa, ettei silitä liian kuumalla. Tämä nimittäin kestää ehkä semmoisen pari pompulaa silitysraudan mitta-asteikolla sitä lämpöä. No niin, ja sitten otetaan kuminauha, ja tämä olisi tarkoitus pujottaa nyt sinne meidän
skrantsikankaan sisään. Ja tässä on hyvänä apuna myös nämä hakaneulat. Mä kiinnitän tämän hakaneulan nyt hakaneulan avulla tämän kuminauhan tänne skrantsin päätyyn. Otetaan toinen hakaneula ja tämän kanssa pujotetaan kuminauha tänne skrantsin soiroon. Ihan samalla lailla tunnustellen kuin mitä laitettiin se kääntöhommeli tuossa vähän aikaa sitten. Ja näin mä tunnen, se tulee. Tää lapsista tuntui ehkä pikkasen hankalalta tää kääntöhomma, mutta hienoa, kukaan ei luovuttanut ja kaikki sai sen tehtyä. Sit tulee hurjan ihana onnistumisen olo, kun joku asia tuntuu vaikealta, mutta kun ei luovuta, niin se onnistuu ja se onnistumisen ilohan on yksi ihan parhaita juttuja. Näin. Nyt se alkaa jo pikkasen näyttää skrantsilta ja mulla on nyt täällä nämä kuminauhan päät tiukasti kädessä. Ja nyt nämä solmitaan. Ja tähän tulee nyt ihan tämmönen, puhutaan hevosen häntä solmusta. Mä käännän tämän lenkille, laitan kumilangan päät sieltä lenkin läpi, kiristän ja oon tarkka, ettei se vaan pääse purkautumaan. Ja siihen jäi noin pienet tollaset kuminauhan päät, mitkä voi leikata pois. Nyt me ollaan ihan viittavaille valmiina tässä skrantsissa. Seuraavaksi asetellaan kangas niin, että se ei kauheasti kiertäisi tässä matkalla. Ja laitetaan se kääntämätön pää nyt sen käännetyn pään sisään. Kuulosti vähän hankalalta. Sitä ennen mä katson, että mä en jätä sitä solmua nyt tähän liitoskohtaan, koska sitä on tosi hankala mennä ompelemaan. Elikkäs näin, päättelemätön, laitetaan tänne käännetyn reunan sisään. Silloin tästä tulee tosi siisti ja nätti ja myös kestävämpi. Se ei lähde purkautumaan. Tässä kohtaa mä käytän yhtä nuppineulaa, että nämä liukkaat kankaat pysyy paikallaan, kun mä ompelen tämän kiinni. Noin. Yksi nuppineula riittää. Ja tässä kohtaa etenkin on kiva, kun nämä ompelukoneen langat on hyvin samanväriset kuin tämä scrunchikangas. Samalla lailla painijalka alas, neula. Ja tässä kohtaa pitää olla sitten tarkkana, ettei ompele se nuppineulan päältä. Niin ei saa ikinä tehdä, ettei vaan neulat pääse katkeilemaan. Hyvin varovasti mä menen ensin eteenpäin ja tässä kohtaa irrotetaan nuppineulat, ommellaan loppuun, tehdään se edestakainen tikkaus, nostetaan painijalka, leikataan langat alusta ja lopusta ja hei, se on valmis, asetellaan vähän. Saadaan rypytykset kohdilleen ja voilaa, tästähän tuli tosi ihana. Tän voi nyt sitten laittaa vaikka omaan tukkaan tai käteen tai antaa lahjaksi. Äitienpäiväkin lähestyy. Tästä tuli hurjan kiva skrantsi, mikä ilahduttaa ainakin mua vielä monia kertoja, kun mä sitä käytän. Kiva kun olit taas mukana ja katsotaan mitä sitten ensi kerralla taas keksitään. Heippa! Ei kun tällä kädellä, heippa!